Okei, tule johto sano. Ai saa mennä. Saa mennä. Please anybody find me. Se, että ollaan matkalla Lontooseen ja siellä odottaa muutama tiukka promopäivä, tai itse asiassa tänään taisi olla vähän leidimpi. Päästään sinne, niin mennään tapaan levyyhtiön jengiin ja huomenna olisi tarkoitus tehdä aika paljon haastiksia. Mutta pääjuttu on tietenkin se, että meillä on nyt on tiistai-aamu, niin meillä on torstaina se keikka, tämmönen showcase-keikka, ja sinne olisi tarkoitus tulla sitten tätä jengiä, jotka sitten rupeaa meitä buffaamaan tuolla Euroopassa. Mielenkiintoinen reissu. No niin, tänne ollaan tultu nyt sitten pakoon tänne Hörökorvien maahan. Pakon pakkasta. Suomessa oli varmaan kuin 25 astetta pakkasta, kun tultiin. Mutta nyt on tiistai ja torstaina pitäisi olla sen verran legendaarista poikaa, että nyt paikalliset olisi sitä mieltä, että meidän kanssa on hyvä tehdä duunia. Ja nyt me ollaan tullut tänne Heathrowlla just, ja nyt lähdetään kohti Kensingtonia, ja ei mitään, palataan tunnelmaan. Promopäivä tänään. Mikko jää hoitaa haastiksi. Pakko tulla ottaa keväästä fiilikset puistosta. Aina yhtä hienoa tulla tänne keväällä ja kaiken näköistä pullasorsaa täällä on, mutta on tänne näiltä ihan oikeatkin lintuja. No niin, tiistai 16. päivä. Tultiin tänään tänne Lontooseen ja näin rockibändi me ollaan. Ei menty baariin, vaan tultiin syömään kakkuja. Hieno mesto. No, totuus on kuitenkin se, että meidän levyyhtiö promohenkilölle heitillä on tänään synttärit. Onneksi olkoon! Kiitos! Kiitos. Sanoisin, että tästä on jonkun verran matkaa vielä siihen niin kuin Elvis, Las Vegas, Neon Lights meininkiin, mutta pitää aina aloittaa täältä pohjalta, näin se vaan menee. Tää on musta se hyvä fiilis tässä Camdenissä. Pyörinyt täällä varmaan itse asiassa 97, on käynyt eka kerran Lontoossa, niin silloin vietin tää tosi paljon aitoa ja jotenkin hassoa, että täällä on. Silloin kävin katsoa muutamia keikkoja itse asiassa täällä kanssa. Niin hassua, että täällä on itse soittamassa nyt. Me.
Ensimmäinen ongelma. Soitetaanko millä rumpupatteristolla ja suostuuko Kaakkori lainaamaan meille vuokrattuja rumpuja lämpäribändille? Pientä tunteiden kuumenemista oli jo havaittavissa tuolla sisällä, koska lämpäribändit, ne on mielenkiintoisia juttuja. Katsellaan, eiköhän me keksitä jotain. I think if you're going to work with a rock band, you have to work with a rock band that plays live, and the Van Herzen Brothers have never played live before in the UK. So the show tomorrow, the show in London tomorrow, is the first time they've played, so it gives us a chance to invite the media down to see the band play, who like the record already, but to come and see the band now play live. For us to see the band play live, we've never heard the band before as well, and just to get a feeling of what it's all about. Me ollaan Lontoossa Camdenin Jazz Cafeessa. Sit vanhemmat ja sit oliks me kolmekymmentä vedetään niille Lontoossa oma keikka ja sit myös Suomen suurlähettiläälle. 4 minuuttia keikkaa. Kyllä me täältä voidaan lähteä Camdenissä. VHB Neitsyys kohta menee. Tunnelma on hieman jännittynyt. Onhan teillä kaikilla silleen kitarat suoraan niinku, et se on jo, et sä oot tsekannut, et kaikki on päällä. Siis on mun se pakki päällä, siinä on valat kiinni. Onks pakki päällä? Se pakki kondiksi. Fat famous fox fight, you shut the door. Vielä lähtee. Siinä se tarkemmin olikin.